Nyt se nauhoittaa ja mä tuun siihen. Äisä. Nauhoittaa jo vai? Nyt se nauhoittaa. Nyt se nauhoittaa, okei. Meidän täytyy vaan nyt keksiä joku kunnon aloitus tähän. Pitäisikö meidän sanoa tämän podcastin nimi? Tervetuloa podlastiin. Jos 2 miestä purkaa lastiin sydämeltä. Podlasti, joo. Täällä ollaan. Ja komiikka aiheena ja yleinen länkytys. Tässä on Niko Metsänkylä. Tässä on Jussi Lankoski. Ja Nikohan on siis tunnettu koomikko täällä, varsinkin täällä Kallioskenessä kova nimi. Koomikoiden koomikko ehkä. Koomikoiden koomikko. Yleisö siis ei ole löytänyt. Ultimate koomikoiden koomikko. No hei, mutta siis toi, että yleisö ei ole löytänyt. Mä en tiedä, mä oon ruvennut miettimään, mä siis, jos joku on käynyt katsoa mun keikkoja, sä oot joskus käynyt ehkä, mutta mähän aloitan aina melkein kysymällä, että onko kuinka moni nähnyt mut, tai että pyydän taputtaa. Siitä on tullut itsellekin vähän semmoinen, että millä aloittaa aina. Niin aika usein, jos sanotaan, että jos on vaikka 50 ihmistä, niin aika usein se määrä on 0-2 ihmistä, jotka taputtaa. Mikä tuntuu niin aika hullulta, kun kuitenkin mä keikkailen about 3 kertaa viikossa varmaan tällä hetkellä. Ja sä käyt samoissa mestoissa aina. Mä kävin samoissa. Sä käyt kerran kuussa siinä samassa mestassa. Totta. Ja ne ei silti niin kuin halua muistaa mua. Mutta sitä mä jotenkin mietin. Sitten mä rupesin miettimään sitä myös, että onko se hyvä aloitus. Mitä sä oot rehellisesti mieltä? Onko se hyvä aloittaa semmoisen? En mä tiedä, miten sitä muutenkaan aloittaa. Siis onhan toi nyt, että nyt sä puhut niillä ja niin. Oot sä muutenhan se on vaan, että sä oot joku äijä siinä. Niin, siis mä oon jotenkin ajatellut, että siinä saa jengi vähäksi aikaa mukaan, mutta sitten mä rupesin myös miettimään, että onko se jotenkin niinku, no suurin osa koomikoista on vähän semmoisia, että me dumataan niinku itteemme, varsinkin sitten niinku vitseissä tai että se on se juttu, mutta sitten mä rupesin miettimään, että onko se liian dumaavaa. Venäks mä heti itseltäni maton alta silleen niinku liian kovasti? Niin, mutta sähän kerrot, että sä oot myös teatteri. En mä ole enää, älä pidä sitä mun yllä enää. Mutta ei mulla ainakaan tuu semmoinen. Millä sä aloitat? Sä menet vaan juttuun suoraan. Mä sanon sen sähkäri. Sä oot laittanut sen alkuun, että sä oot sähkäri. Mä aloitan sen kanssa ja sit se on Teet sä vielä sitä, mä oon kutsunut tätä, että tehdään Metsänkylät. Just kun sä oot menossa lavalle, sä kävelet siinä matkalla, sit sä keksit jonkun impron siinä matkalla mikille, mikä on niinku puoliksi valmis. Ja sit kun sä oot mikistä kiinni, sä heität sen ja sit sä oot heti semmosessa kuopassa. Mä oon nyt tehnyt, mä oon yrittänyt olla. Sieltä hyvin pois aina. Mä oon yrittänyt olla fiksumpi. Mutta mun mielestä elämän pitää olla haaste. Niin. Mutta joskus sit jos se toimii, niin sitten se toimii hyvin. Sehän on loistava aloitus. Mutta sitten kun välillä ihmisillä ei ole huumorintaju. Se on se ongelma. Välillä ihmiset on maksanut ainoastaan, että ne pääsee sinne ilmoittamaan, että vittu, tai niin kuin nopea toiminta ja vikkelät jutut ei kiinnosta yhtään. Toi on niinku, joo, siis toi on kyllä niinku, jos sä keksit siitä huoneesta tai mitä on tapahtunut aiemmin, jotain vitun nerokasta siihen alkuun, niin sehän tuhoaa. Sehän on ihan loistava. Mutta sitten mä muistan esimerkiksi mä muistan vieläkin semmoisen, tää on ehkä joku 10 vuotta vanha juttu. Silloin kun oli Jukka Lindströmillä oli se Ålhus Oslo tai mikä se on se klubi. Joo. Ilmaisklubi. Onneksi siitä on aikaa nykyään. Ei Jukka pärjäilee ihan hyvin. Mutta siis siellä oli aina tupa täynnä ja sitten muistan, kun sinne oli hirveän vaikea saada minuutteja, kun oli just aloittanut. Joo. Ja sitten mä kerran sain ja sitten Heikki Vilja oli MC ja Aatu taisi olla MC Aatu Raitala. Aatu Raitala jutteli jonkun yleisöjäsenen kanssa tosi pitkään ja sitten sillä yleisöjäsenellä oli ollut huono päivä, kun se oli saanut varastolta potkut. Ja mä oon ollut tämmöisellä keikalla. Puhui jotenkin tosi pitkään siitä ja jostain syystä se ei niinku johtanut juuri mihinkään. Mutta sitten mä otin ekan kerran tämmöisen riskin, että kun mä menin lavalle, niin mä sanoin, että vittu mulla oli hieno päivä tänään, että mä sain yhdeltä varastolta työpaikan. Ja siis kaikki nauroi ihan vitusti, mutta sitten mun piti tehdä vielä 7 minuuttia mun omaa materiaalia. Ja sittenhän se oli niinku semmoinen. Joo, mä muistan ton. Mä oon ollut siellä silloin. Voi olla. Silloin ja se meni aika, no en mä muista sitä loppuun. Mä muistan vaan se alun, niin mä olin, että vittu, että on kyllä, menee ihan huijauksesta niin kuin homma. No kun se on niin iso se reaktio, ja sitten kun sä saat sen reaktio heti alkuun, niin siksihän se on niin kuin,
Silleen, että sä et ole nähnyt sen eteen ikään kuin mitään hirveästi mitään vaivaa, vaan se vaan Niin. niin tulee heti. Mutta ei siitä mikään flow-tila vielä lähtenyt mulle. Mutta siitä on aikaa paljon. Siitä on 10 vuotta. Vittu, tiedätkö, mulla puhelin pirisee koko ajan, kun on yrittäjä. Niin Me ei ole edes julkaistu tätä vielä. ei, siellä on joku. Jengi on, että tulkaa pois sieltä. Naapuri kuulee. Pojat, tehtä se podcasti. Eikö näitä ole sitä ihan riittävästi jo? Että Se kuuli, kun sä painoit rekkiä. heti alakertaa soittaa. Nyt kuulostaa miesten lätinältä siellä. Mitä jos lopetatte saman tien? Ja me ei lopeteta. Tämä ensimmäinen jakso ja näitä tulee 3000. Ja mehän ollaan siis stand-up-koomikoita ja sä oot myös sähköalan ammattilainen. Mutta siis yritetään siis tämähän on häpeilemätön mainos meidän persoonista. Meistä tulee teidän parasosiaalisia ystäviä, te ostatte meiltä keikkaa ja annatte rahaa meillä. Et heti kun me keksitään, että miten me saadaan tili auki tälle, niin saatte ruveta pistää rahaa sinne ja me tehdään mitä internetissä nykyään. Pitäisikö me tehdä haasteita? Tehdään ehdottomasti. Kaikki tyhmimmät haasteet. Joo, mulla on sulle haaste. On kuukausi juomatta. En. Saat 100 euroa. Menisikö 100 euroa? Jos 100 euroa olisitko kuukauden juomatta? Se riippuu miten. Mähän aloitin just yrittämisen, niin katsotaan nyt pari kuukautta tässä. Mä luulen, että 100 euroa on kohta aika iso raha. Siis minkä yrittämisen? Onko sulla niinku yritys vai? Mä pistin yrityksen. Siis mä luulin, että sä tarkoitit, että sä yritit niinku olla että sä aloitit yrittämisen olla juomatta. Meinasit se, vittu olisi kova, kun olisi missannut 100 euroa heti tosiaan, että meni omaan, itse kävi jostain nää. Joo, näin ei ole mitään sponssioluita. Sä oot laittanut näihin sähkörahaa. Joo, jos on tosiaan Panimon johtaja, saa pistää myös rahaa tänne. Joku Panimo me tunnetaankin tuolla Espoossa aika hyvin. Ai niin, sulla on, niin. Miettiä tää vähän pidemmälle. Ei, mutta tässä ruvetaan aletaan tekemään pommivyö päällä tätä hommaa. Mutta jos tästä niinku jotain, meillä on kuitenkin ajatus, että tehtäisiin tätä viikoittain, ja sitten kun mä oon jotain noita muita, jotka tekee näin usein näitä podcasteja, niin nehän niinku purkaa aina niinku viikon tapahtumia ja sitten ne promoo keikkoja ja tälleen, onko sulle nyt tapahtunut tässä viikon sisään jotain? No mähän me käytiin kavereiden kanssa oikein vanha kunnon maakuntamatka. Ekaa kertaa itse kuskina. Mä en ole ikinä. Ai sä olit kuskina sen reissun vai? No en mä nyt kehtaa, jos mä käyn kattoo paikkoja, mihin vois myydä stand-upia, niin Sä just sanoit mulle ennen kuin me aloitettiin, että sulla olisi joku kaveri, joka myy kauheasti niin puhuu ja hoitaa niitä. Ja sit se olisi kyllä hauska nähdä, kun sä olisit itse ihan pleksi. Ihan naamat siellä takana. Sitten vielä, että voisiko joku muu ajaa. Jos ei mentäisi edes mun autolla, niin tää olisi. Sehän oli hauskaa ihan kyllä vanhaksi tulee, kun ei tule minkäännäköistä FOMOa siitä, että ei juo. Ai jaa, okei. Okay. Siis kyllähän juominen on kivaa, mutta ennen ei olisi tullut kuuloonkaan. Mä oletin, että sä olit kyllä niinku joit sen reissun, mutta... Ei, me mentiin mun autolla. Ja uskallatko sä nyt sanoa tässä sitten koko kansan kuulee, että missä kaikkialla te kävitte vai pidät sä... En saatana, tuolla on kuitenkin ihmiset tietää, miten laiska äijä mä oon, niin joku muu liikkuu nopeammin. Joo, se on totta, että näitä podcasteja saattaa kuunnella vaan myös tuottajat, jotka haluaa apajille. Todennäköisesti veikkaa, että kärkituottajat katsoo, että mihin Metsänkielä ei ole tähän mennessä myynyt paljon keikkaa. Että nyt se aloittaa, nyt on korkea aika, että se aloittaa ja sitten ne yrittää kampittaa mua. Mutta siis Varsinais-Suomen ja Satakunnan alueella. No, mutta se on mun mielestä edelleen yllättävän koko toi länsirannikko melkein. Mä en tiedä lasketaanko Oulu länsirannikko. Siellä on klubeja, Turussa on jotain. Mutta sitten siinä välissä se meriviiva. Niin mutta sä oot sieltä kotoisin. Sä tiedät, että se on haastavaa varmaan. Niin, mikähän siinä on? Tai sitten kukaan ei ole vaan usko siihen paikkaan. Joo, ja sitten niillä alueilla ei asu myöskään koomikkoja, kun ainahan puhutaan siitä, että se skene, tai se klubi vaatii vähän sen oman skenen niille paikkakunnille. Että nyt esimerkiksi huomaa pitkästä aikaa, en mä tiedä, mutta että Lahdessa esimerkiksi on nyt niitä uusia tekijöitä hirveästi yhtäkkiä tullut. Että niillä on niitä klubeja siellä sun täällä. Mutta se vaatii sen, että niillä on se porukka, että ne saa ne illat aikaiseksi.
Niin on joo. Joo, Turku ei ole ikinä oikein lähtenyt. Ei, mutta kun siellä ei siellä ole missään vaiheessa asunut, tiedätkö, sen verran. Joo, ja kaikki, ketkä on järkännyt siellä, niin sitten ne ei ole Turusta. Ne on se piinaa sua, koska sä niin, mä oon turkulaisin koomikko vieläkin, mutta sit kirkkaat valot Helsingissä kiinnosti, niin mä muutin tänne. Joo. Mutta no, kohta se vääryys on korjattu, että siellä on joka paikassa Metsänkylä Productions. Ai vitsi, mä ootan tätä. Mä heitän sulle tämmöisen ihan villin tähän väliin, että jos sulla olisi niin kuin, siellä rajaton budjetti melkein, no ei rajaton, mutta jos sä tekisit, ketä sä haluaisit niin kuin headlinereiksi, ketä sä tykkäisit niin kuin palkata, jos sun ei tarvitsisi maksaa viuluja, että ravintola sanoisi, että tässä on sulle rahat, että pitääkö olla niin bisnesmielessä vai siis oma, ja siis suomalaisia koomikoita? Suomalaisia koomikoita. Että sä tekisit semmoisen 2 tunnin illan, mitä sä itse haluaisit mennä katsoa. Ja nyt ei niinku rahaa ole tavallaan este. Että. Kenet? Aatu Raitalahan on niinku yksi parhaimmista, kenet mä ottaisin. Mä ajan en mä nyt rupea ensimmäisessä jaksossa liian montaa nimeä nuoleskelemaan täällä. Tuutte ensi jaksoon katsomaan, että jos mä tiputan just teidän nimeä. Vai mitä Tämä oli kyllä multa hyvin epäsuora kysymys, että kenestä sä tykkäät ja kenestä niin kuin. Niin, joo, heti sellainen, että ketkä myöhemmin 3. jaksossa ruvetaan nimeämään tyyppejä, kenen pitäisi lopettaa. Ei vitsi, sitä mäkin ootan. Mä oon varmaan siinä Nikon listalla. Ei, et sä ole top 3 enää. Mutta oliko mä silloin, kun, mitä sä väitit ihmisille joskus, että mä perun keikkoja, koska mä menin oopperaan myymään lippuja? Se on vieläkin tosi tarina. Se on ollut ennen silloin koronaa. Silloin mä olin sun top 3, kyllä se Lankosken pitäisi vaan lopettaa, että jos toi on se motivaatiotaso. Ei, mutta kun se ei kääntynyt, jos sä olisit silloin menestynyt silleen, että sä kävit tulit sieltä. Ei, en mä ollut menestynyt. Mikähän vuosi? Se on ollut just ennen koronaa. Se on ollut 18 ja 19 varmaan. Jännä kyllä. Joo, mutta se on kova, kun peruuttaa keikan sille, että mä saan 20 € käteen, kun mä käyn oopperassa myymässä lippuja. Mä en muista sitä, mutta siis ei se varmaan kaukana totuudesta ole toi tarina, mutta se on 100% totuus. Mä olin semmoisessa oopperajutussa töissä kyllä niihin aikoihin, mutta mä en muista että mä olisin mennyt myymään lippuja. Sä oot myynyt, sulla on ollut se sarvikypärä, mikä niissä on. Mikä se? Niissä on Valkyria semmoinen. Sulla on ollut se valkoiset letit, sä oot ollut se, mikä Siegfried ja Brunhilde. Äihän tietää oopperasta enemmän kuin minä. No sä oot myynyt, sen takia mä tiesin, että sä oot siellä, sä myyt mun liput. Mainostaa Heikki Alavan runokirjaa täällä. Sun olisi silloin pitänyt kysyä, että ootteko te nähnyt mut. Sen saa ostaa, on täysin lukematon kappale. Tämä Maalinnun rota, Heikki Alava, meidän yhteinen ystävä, sun hyvä ystävä, sä käyt ryyppäämässä. Heikki Alavahan on tehnyt komiikkaa ja hän on siis runoilija. 88, sua vuotta nuorempi. On. Mua 2 vuotta nuorempi. Jumalauta. Ajattelin, mä oon mestalainen. Sutui ihan niin kuin vesikielellä siinä jo, että sä alat lausumaan. Melkein joo. Sä oot vanha runonlausuja. Mä oon vanha runonlausuja, joo. Mutta mä tykkäsin siitä myös, kun sä sanoit, että sä olit käyttänyt näitä runoteoksia tämän seinän Mutta siis kun runokirjat on ohuimpia kirjoja, mitä on, niin siellä saa niinku ihan kirurgisen tarkkuuden saa pistettyä näitä seinäpaneeleita tänne. Hyvä pointti. Tuossa on jotain runollista itsessään tuossa ajatuksessa. Heikki ehkä kirjoittaa sen seuraavaa teokseensa sisään. Mutta siis niin, se jäi siihen Aatu Raitalaan. Se jäi siihen sitten. Se olisi niinku Aatu Raitalaa 2 tuntia. Ei, 2 tuntia, mutta kysyttiin headlineria. No joo. Kuka vetää Suomessa? Ismo ja Hedberg varmaan vetää 2 tuntia. Andre vetää. Mutta Andre taitaa vetää niin, että ei ole kitaraa missään kohtaa lavalla. Voi olla, joo. Eikö Ismolla on kitara? Ainakin kun mä kävin ekan kerran vasta 2 vuotta sitten katsoa sitä livenä. Billnesin Ruukissa 500 ihmistä. Vitun kova keikka. Ihan tosi hyvä. Ja mut veti kitaralla. Vähän irvistin, kun se kitara tuli, mutta kyllä nauroin. On pakko myöntää, nauroin siinä. Eikö Hedbergillä ollut ihan siis kokonainen bändi
jossain kohtaa. Mä en tiedä, kun mä en ole näistä livenä koskaan. Mun siellä oli kaikki Pete Parkkoset ja muut. Ei varmaan siis normikeikolla, mutta siis jossain kohtaa pari vuotta sitten oli, että niin kuin joku helvetin big band. Ai jaa, niin kuin sen stand-upin. Niin, mun mielestä se oli joku 3 tunnin show varmaan. Tämä on tommonen niin kuin jenkkikonsepti vähän, mitä old school jenkit veti. Pitäisikö itsekin ottaa joku humppabändi? Rakki päällä ja sitten siellä on taustalla se orkesteri. Meidän pitäisi mennä kaustisteen tänne kansanmusiikkiin. Sitten aina pari vitsiä, sitten sen jälkeen joku soittaa sahaa. Joo. Ja sitten vedetään taas pari kaskua. Ihan hyvä, ihan hyvä. Mä en tiedä, liikkuuko siellä raha. Kyllä kansanmusiikissa on pakko olla. Kansanmusiikissa liikkuu raha. Joo. Kyllä mä luulen, että saakohan siihen tuki? Sitten voisin veikata, että saa, mutta jos ei saa, niin sittenhän se on markkinavetosta toimintaa ja silloin se on pakko tuottaa. Joo, siis kyllä tommoset festivaalit jollain avustuksilla lähtökohtaisesti pyörii, mutta sitten toiset taas niin hommaa niitä sponsseja, mitä meillä ei ole tässä vielä. Mutta kyllähän ne, vaikka ne Kuopion komediafestaritkaan ei ole, niin kuin, se on ihan järkyttävän määrä yhteistyötahoja, jos niitä jotenkin kattelee. Niin se on mikäköhän me saadaan yhteistyötahoksi tähän, niin kuin tähän Kaljan lisäksi? Tiedätkö se Antti Akonniemen Avaraluontopodcast? Joo. Se voisi lähteä meitä. No se voisi olla. Saataisiin iso podcast tähän niin kuin toi taustalle, että tuotantoa. Mutta no niin, se jää siihen Aatu Raitalaan. Se riittää mulle. Onko sul mietittynä sit? No kyllä mä niin joskus haluaisin semmoisen mega-illan tehdä, jossa olisi joku Simola ja jotain muita niin koviin vetonauluja, mutta myös sellaisia, kenestä itse tykkää. Mä kyllä mä oon menossa katsoa Simolaa tällä viikolla livenä. Joo. Mä en ole nähnyt sitä pitkään aikaa livenä muuta kuin päkkärillä neuvomassa mua, miten mun palohaavaa kuuluu rasvata. Mistä sä oot saanut palohaavaa? Siis vittu, mä en ole lähes kyllä mihinkään Ukrainan sotaan ikinä, koska siis tää tuli mä en tiedä näkyykö tästä mitään, tää oli vitun pahan näköinen tässä vähän aikaa. Se on ihan täysin symmetrisen pyöreä, mistä sä oot Se tuli tosta vedenkeittimen siitä suusta, kun tulee höyry, niin se otti sitä höyryä ehkä niin kuin puoli sekuntia tuohon. Ja sitten siihen tuli tommonen toisen asteen palohaava. Mikä se on? Palovamma. Joo, en mä uskaltanut sairaalaan mennä, mutta No mutta eikö se nyt näytä kuitenkin siltä, että Se on varmaan niin kuin parantunut. Mä luulin, että sä oot yrittänyt höyryttää jotain siirtotatuointia siitä irti. Vittu koriskin. Mä oon niin cool. Mut miksi se oli vaan niin, oliko se bäkkärillä siis vai? Ei kun se oli ihan himas tapahtuma, mutta sit mä oon ravannut tuolla Tampereella Japen kanssa tehnyt keikkoja. Ja sit Simolalla on samaan aikaan ollut keikkoja siinä tien toisella puolella jossain. Mutta niillä on niinku aikataulut silleen, että Simolalla alkaa 4 eka show ja Japella alkaa 6. Niin sit Simola tulee aina kattoon sen, niinku, kun Jape treenaa uutta matskua. Niin se tulee aina kattoo hetkeksi Japeen ennen kuin se lähtee sinne sen iltashow. Niin. Sitten se käy siinä päkkärillä. Se on valitellut siellä, että sillä on yksinäistä. Että sitä se menestys sitten on. Sitä se menestys sitten on. Yksin teet keikkoja ja yksin oot päkkärillä. Mutta sitten tässä vaiheessa vielä, että kun sä et ole ihan vielä siellä, niin sitten se vaatii sitä taiteilijan kärsimystä ja sä höyrytät itseäsi. Tää on just sitä. Joo, tää on tämmöinen metafora. Mä luulen, että sä oot kirjoittanut uusia juttuja siellä. Sä oot pistänyt vedenkeittimen käyntiin. Missä siellä klubilla vai? Ei, himassa. Himas. En mä ole ikin himas kirjoittanut uusia juttuja. Enkä aio kirjoittaa. Niin, sähän tulet 2 viikon välein sillä tavalla, että sä teet 10 uusia juttuja, sit ne ei ole niinku valmiita ensimmäisellä kerralla, sit sä hylkäät ne ikuisiksi ajoiksi. Näinhän se on. Ja sit sä vedät hyvän keikan niinku vanhoilla matskuilla. Mä oon kyllä mä oon vähän miettinyt, että jotain pitäisi keksiä. Mä oon niin vanhoja juttuja kertonut tässä niin kuin viime viikon keikoillakin, että kyllä pää pyörii välillä. Että. Mitkä on sun vanhimpia vitsejä? Kyllä mun vanhin vitsi on se spurkujuttu, mikä mulla on. Se on varmaan niin kuin vuodelta 2016 tai 2017. Mutta siitä on sitten jo tekijäoikeuksia rauennut, että kun se on niin vanha, se tyyppi, keneltä sä oot kuullut sen juttu, on kuollut ja se rupeaa olemaan kohta sun oma juttu. Mutta kyllä mä niinku hämmästelen välillä, että se äänen välillä ui johonkin settiin. Se on semmoinen,
kun mullahan ei ole kauhean pitkiä juttuja, niin kuin sä tiedät. Niin siis purkujuttu on kuitenkin semmoinen 2-3 minuuttia riippuen miten se menee ja miten mä horisen sen läpi. Niin sit kun on jossain keikolla, missä näkee kelloa ja sitten tietää, että paljonko pitää vielä tehdä, niin sit se on vähän semmoinen että siellä on vähän niin kuin minuutteja kuitenkin siinä jutussa, että sen voi heittää johonkin väliin. Nopeasti tähän loppuun. Mitä mieltä jengi olisi purkuista? Ei vittu, en mä sitä kyllä. Otat sä uploadit siihen? Kodittomuus. Kiinnostaa ketään. Mä näin viime viikolla lähijunassa ekaa kertaa, kun ihminen, joka oli huonossa hapessa, joi siitä käsidesistä. Siis semmosesta, niin kuin mistä sprutataan tällainen, niin se joi siitä niin kuin vittu trippimehusta saatanasta. Lähtisiköhän se satasella sillä tavalla, että mitä jos lopettaisit juomisen? Kuukaudeksi. Niin. Mihin jos antaisit sen etukäteisen satasen, niin pysyisiköhän se? Ostaisiko se niin kuin lavan niitä semmosia käsidesipulloja? Kuukauden päästä. Miksi mä luulin, että se käsidesi on sellainen, että siinä ei ole enää sitä alkoholia? Onko mä ihan... On siinä pakko olla alkoholi. Mä en tiedä miten se... Koska mä kuulin, kun se sanoi luvun 74%. Aha. Sitten se niinku otti sitä välillä silleen, jotenkin niinku tästä niinku suun nurkasta. Vetikö se sitä tonne ylähuuleen? Sitten sillä oli semmoinen nuorempi jamppa, joka auttoi. Se oli siis pyörätuolissa, mutta sen jalat kyllä liikkuu. En tiedä, en tiedä mitä se tarkoittaa toi lause. Mutta siis se oli huonossa hapessa se ukko ja sitten sen kaveri niin kärrässä just ne ehti siihen lähijunaan. Ja sitten se yritti tarjota sitä sille kaverille, joka oli tosi heikossa hapessa. Mutta nuori jamppa niin puhui semijärkeviä, niin se osasi kieltäytyä kuitenkin siitä. Se ei halunnut niin sitä käsidesiä. Et sillä oli kuitenkin ihan vaan kalja mukana. Se on, joo. No kyllähän se... Tunnet sä näitä tyyppiä? En. Mä oon lähijunassa nähnyt ihan täysin itteni näköisessä laitapuolen venkulan kerran ja mä menin siihen samaan loosiin istumaan. Ja sit se puhuu, että miten se puhuu tosi hiljaa silleen, että Saara. Sillä oli mikki kanssa. Sillä oli mikki kanssa. Saara, murha oli tapahtunut jossain saarella. Murha oli tapahtunut saarella? Joo, joku oli tapettu jossain saarella. Okay. Ja sieltä ei päässyt pois. Ja siinä oli niinku kaiken että mä menin tästä Pasilasta Tikkurilaan ja siinä oli niinku monta juonenkäännettä siinä. Tämä oli niinku tosi tarina, mitä hän referoi vai? Ei varmasti. Siis mä luulen, että ei varmasti ollut tapahtunut tässä niinku niin just. Ehkä jossain hän referoi jotain siltasarjaa. Niin, hän oli varmaan semmoista niinku Marvel-tyyppistä multiversumi-hommaa. Mutta mä menin ainoastaan, mulla oli kaveri mukaan, kuka suuttui ihan vitusti, että nyt mä kuunnellaan taas purku. Mutta mun mielestä se oli hauskaa, että se näytti ihan multa, jos mä en olisi ikinä ajanut päätä kaljuksi. Milloin tämä oli? Ennen koronaa. Ennen koronaa. Kaikki mitä reilu 30. Joku semmoinen, joo. Ja sit sä näet tommosen, joit sä siihen aikaan paljon. Oot sä pitänyt taukoa juomisesta ollenkaan? Oon mä siis joskus ollut useampia kuukausiakin putkeen, mutta siis aika vähän sitä nyt. Ei tää nyt enää kehuskella. Ei, mutta toi on jäänyt sun niinku mieleen toi kohtaaminen. Mun mielestä se on hauskaa. Oliko siinä semmoinen wake up call? Olisiko siinä ollut mitään semmoista? Ei. Okay. Siis mä näin siinä ainoastaan niinku... mahdollisuuksia. Mä näin ainoastaan siinä, että hei, jos joskus tarvii body double, niin... Okay. Että olisi hauskaa, jos pistäisi sen joskus keikalla. Mä haen jonnekin sun klubille ja sit Niko ei ole käynyt suihkussa tänään. Mutta sillä on hyviä tarinoita nykyään, että se on käynyt saarella. Saarella on tapahtunut murha. Joo. Olikohan se keikalla jossain? Hirveät murhaamista. No sitten päivän polttavia. Oliko tämä? Mä kysyin sulta, että mitä sulla on viikon aikaan tapahtunut, mutta sä kerroit siitä sun roadtripistä. Se oli viikon sisään. Oliko se niinku päivän aikana, kun te ajoitte? Me lähdettiin iltapäivällä. Ja... Se oli niinku yksi päivä. Ja... Yksi päivä. Onpa hauskaa. Ei siinä ollut, se oli joku 300 kilometriä sillä tavalla, että ajettiin ja päästiin. Sehän on niinku hirveä duuni niinku, se on hieno sanoa, että tekee töitä komiikan eteen, kun selaa IG:t ja katsoo ravintoloiden IG-sivuja ja katsoo, että saisiko tuon komiikkaa. Ja sitten
Sitten siellä on jotain lounaslist, siis todella paskoi kuvia, mitä ravintolat pistää sivuilleen. Joo. Että niistä ei ikinä saa, että olisi kiva, jos se olisi semmoinen, että... Niistä tiloista ei ikinä saa niin. Kuvaa, joo. Että se olisi kiva, jos siellä niinku joku kävelisi, tämmöinen mesta meillä on, että joo. Tulkaa tänne. Joo, niistä on ihan mahdoton hahmottaa, että missä kohtaa toi on toi loossi, mikä niinku näyttää siltä, että se on niinku keskellä tilaa tai näin. Ja sitten just se, että miten monta ihmistä sinne saisi ja muuta, mutta toi nyt oli ihan kiva, että kaveritten kanssa johdattiin paskaa, ajettiin ympäri ja käytiin baareissa. Vähän mä kuulin tässä ennen kuin alettiin nauhoittaa, niin se sanoit niistä potentiaalisista, mutta oliko mikään, mikä meni ykkösellä läpi tai toteutuuko niistä nyt joku? Ei mennyt saman tien mikään. Kaikki haluaa sähköpostis ensinnäkin alastonkuvat minusta. Että me otetaan ne tässä nyt niinku loppuun sit, että meidän tämä konsepti muotoutuu hiukan vielä, että joka jaksossa otetaan alastonkuvat musta. Miksi joka jaksossa? Ehkä se muuttuu niin paljon viikossa. Mä luulen, että mutta siitä saa semmoisen, on niitä pysäytyskuvia, kun joku tulee hiukan lihavammaksi joka jaksossa. Joo. Sitten sä oot loppujen lopuksi siellä, puhut siitä saaresta, on tapahtunut muuta. Niin. Mä muutun itse siksi saareksi. Tää haisee kuolleet. Tänne yksiön pystyy hyvin mutta leikataan tää loppujen lopuksi. Joo. Mut nostetaan tästä ikkunasta ulos. Se jotenkin sut sulautetaan tähän sun seinään, missä on nämä sun runokirjat vielä alla. Se on just runokirjan paksuiset. Niin, no sais väliin kyllä Heikin kirja. Kokeillaan, mutta onko jalava niinku standardi? Eikö se tippuu? Aika paljon klappia. Joo, siihen se olisi. Mutta jos sais niinku yli 30 sivua joskus näihin, niin Eikö täällä ole 30 sivua? 100 sivua. Häh? 100 sivua, Niko. Täällä on, näissä on vaan, nämä on pieniä kirjoja. Mutta sä et ikinä kirjoittanut runoja. Oon kirjoittanut runoja. Mun yksi runo on julkaistu sellaisessa Suomi 100 vuotta antologiassa. Joku, oliko se Marsalkka Mannerheimista? Ei ollut. Siinä oli Vesku Loirista kyllä muutama lause, mutta se on melkein sama asia. Milloin sä oot viimeksi kirjoittanut? Runoja. Tuleeko se takaisin? Ei se ollut, mä kirjoitin niitä runoja vähän niin kuin kokeillakseni, että voisinko mä, kun mähän lausuin vaan runoja ennen, niin mua vaan kiinnosti, että osaanko mä myös niin kuin kirjoittaa runoja, mutta en mä sitten jaksanut nähdä siinä niin paljon vaivaa. Mutta sehän on niinku DJ-setti tavallaan se runon lausunta, että sähän yhdistelit montaa ja joo, kyllä. Sit sä vedät siellä greatest hits. Joo, mikä olisi niinku komiikaskin välillä hauska kokeilla, että jos saisi tehdä silleen, että sulla olisi 10 minuuttia aikaa, sä voisit kertoa vaikka 2 Andre-juttua ja 2 Jakke-juttua. Eikö se joku Jenkki-podcast, mitä kuuntelin, siinä joku joka oli niinku iso nimi, olisiko oli joku Ray Romano tai joku, fiilisteli sitä, että olisi paljon hauskempaa, jos me voitaisiin vaan niin kuin mennä keikoille ja kertoa toistemme vitsejä ilman mitään semmoista. Tämähän on aika semmoinen laji, missä se on viimeinen asia, mitä sä voit tehdä tässä, on se, että sä kerrot toisten vitsejä. Niin. Ja sit mitkä jutut on semmosia, että kuka vaan voi kertoa ne. Se, jep. Et siinä pitää olla, räpissä on varmaan kans sama, että ne pitäisi olla sen verran henkilökohtaisia, että ne on niinku... Kyllä mä oon noita Joel Makengon juttuja kertonut välillä. Sä tykkäät sanoa sitä. Sä tykkäät heittää se yhden panssi. Ei, kun mä oon aloittanut kerran sillä, että mä sanoin, että kuten moni varmaan huomasikin, niin mä oon Rovaniemeltä kotoisin. Ei saanut mitään reaktiota. Mutta sä näytät siltä, että sä voisit olla pohjoisesta. Niin. Kyllä täältä katsottuna me ollaan melkein pohjoisesta. Tai mä oon ainakin. Ei se nyt vielä mene siihen, Kyllä se vittu, kun mä olin tuolla lentokentällä, mä myin ennen, tiedät niitä Hesari-tyyppejä tuolla kauppakeskuksissa, jotka tyrkyttää Hesari. Sieltä sun charmi on peräsi. Siellä mun kaikki esiintymistaidot on kuule rakennettu. 3 vuotta Helsinki-Vantaalla. Meidän olisi pitänyt kustantaa niin kuin oma sanomalehti eikä mitään podcastia. Miksi?
Sä olisit voinut myydä sitä. Nurmijärven Sanomat on jo keksitty. Nurmijärven lehti, mikä helvetti. Nurmijärven. Mutta mä olin sanomassa sitä siis, että mulle joskus, siinähän se siis niinku myyt, että tilaa nyt perkele kuukaudeksi sitä Cesari. Mä sain siis provikan siitä. Mä en saanut mitään muuta palkkaa, oli vaan provikka. Niin sitten joku sanoi, että en mä viitti, kun mä asun tuolla pohjoisessa, että melkein Lapissa. Ja sitten mä kysyin, että missä sä sitten asut? Tuossa Lahden seudulla. Itse, oliko tämä nyt läppä? Ei se nauranut itse. Se vaikutti totiselta. Mutta eikö se mene niin kuin jostain Tampereen yläpuolella, että menee se Lapin raja? Onko se siinä? Niin, Ylöjärvi on ja sitten. Ehkä Kankaanpää kuitenkin etelämässä. Ei, kyllä se niin jotenkin läht sieltä vielä niin kuin sinne, sieltä niin kuin Tampereen jälkeen länsirannikolle. On se, jos sä täältä Helsingistä lähdet Tampereelle, niin sitten Tampereen jälkeen vasta lähdetään taittaa Kankaanpää. Joo. No, se on liian kaukana sun klubitoimille. Ei, kyllä mä menen sinne kiusallaankin. Ootteko se kuullut musta? Sitten kaikki asiat ovat, että joo, ollaan, saat sieltä vehmaalta. No mut hei, Nurmijärven Sanomat dropattu. Se oli yksi juttu, mikä mua kiinnosti sun mielipide siitä, kun sehän on iso valtakunnallinen lehti, mikä tekee tutkivaa journalismia. Ja ne oli nyt tehnyt komiikasta jutun, missä oli otsikko, että setämiesten aika on ohi. Ja vastareaktiona sille me perustettiin tämä podcast. Niin. Mä luin se juttu, sehän oli hyvä juttu. Että Amanda ja Lauri perusti klubin ihan vaan, että me ei päästä sinne. Niin. Jep. Ei meistä kyllä kumpikaan mikä se. Mua ärsyttää, kun ihmiset haluaa olla setämiehiä liian. Tämä oli yksi mun, mikä liittyy tähän, oli mun jatkokysymys, että mitä sulle tarkoittaa setämies ja ollaanko me setämiehiä sun mielestä? En mä nyt itseäni. Siis se riippuu varmaan kanssa kuka katsoo, mutta siis kyllähän mä osaan käyttäytyä. Mun mielestä se on hauskaa. Mutta siis en mä monta eri. No nyt on kyllä, kaikki on kyllä komikas se tie nyt jo. On niinku. Kuka se oli? Oliko se Myllyrinne oli niinku alkuperäinen setämies? Niin varmaan. Eikö se ole Ketonen ja Myllyrinne, mistä se on tullut? Mutta onko se joku tietty ikä, kun sä täytät jonkun verran tai onko se joku? Mä luulen, että se on se käytös. Niin, että se on vaan se, miten sä niinku. Mun mielestä se on se käytös. Ihan sama kuin jos on maalta, niin ei välttämättä ole juntti. Et kaupungissakin pystyy olemaan todella junttimainen tyyppi. Että setämieskin on, että se on enemmän mielentila. Joo. Kuulitko mitä Haustola oli tehnyt, kun se luki tämän jutun? En. Siis se oli laittanut autotallis ovet säppiin ja auton käymään ja jäänyt sinne istuu niin kauaksi aikaa, että se auto kuoli, kun se oli Tesla, niin siinä loppui. Tämä oli tosi iso antiklimaksi. Se oli itse asiassa Andren juttu, mutta mä kerroin sen vaan huonommin. Oho, okay. Joo. Joo, mutta setämiesten aika on nyt ohi. Mitäs me nyt sitten keksitään? Nyt mä oon pelkkää, en mä haluaisi sanoa pelkkä mies, se jotenkin alentavaa, mutta kyllä mä jonkun keksin, kyllä tää käännetään mun voitoksi. Mulla ei ole enää oikein mitään, mä oon niin jotenkin tässä viimeisen 5 vuoden aikana, ehkä koronan jälkeen, niin mä oon vaan niin keskiluokkaistunut ja keski-ikäistynyt. Mulla on kaikki, mulla on perhe, Tesla, asuntolaina. Sitten mä muutin vielä pois kaupungista Espooseen. No onhan sekin kaupunki. Mutta on se eri meininki, kun asuu tässä. Asuu Kalliossa. Ajattelin, me ollaan asuttu tässä, tämä on periaatteessa sama rakennus. Me oltiin naapurit jonkun aikaa. Ja tämä on eka kerta, kun mä käyn täällä. Joo. Mäkään käynyt. Mä oon viimeinen kerta myös. Niin, kuvataan tää ulkon seuraavan kerran, kun en mä jaksa siivoa. Niin, sit sä joudut vittu strippaamaan sitten jakson lopussa niin. Pihalla tuolla. Mutta se menee tavallaan täällä Kalliossa ehkä vielä läpi. Siis jos itse ajattelee setämiehiä, niin en mä kyllä jaksa. Mutta noihan,
Ville Kormilainen, Antti Akoniemi, Tomi Haus, niinhän oli se Setä Mieltä podcastikin, että ne niin kuin ihan rohkeasti profiloitu siihen meininkiin. Mutta mä en niin kuin ikinä oikein hahmota kanssa, että mitä se niin kuin käytännössä tarkoittaa. Ja ainahan se on niin kuin negatiivinen se konnotaatio siinä, että siinä ei ole mitään positiivista. Joo, ei mulla ainakaan. Koska sitten on semmoinen käsite kuin vaikka faijavitsit tai iskävitsit, niin niistä mä löydän sentään jotain niin kuin... No se on hyvän tahtoinen semmoinen. Niin siinä ei ole tavallaan niin kuin mitään... Ne saattaa olla ongelmallisia ne vitsit, mutta jotenkin se syvin tarkoitus ei tunnu olevan niin negatiivinen. Sehän on vaan niin kuin sanoi hyvän tahtoinen tapa sanoa lapsille, miten paljon vihaa niitä siis. Että kun ei niitä saa niin kuin joku kiertopotku suoraan naamaa, niin se on, että sit vaan niin kuin tiputtelee niitä. Se on ihan yhtä kivuliasta sit 10 vuoden jälkeen. Ai ne iskävitsit. Niin. Miksi ne? Siinä vaiheessa, kun tietää lapsena, on siis komiikka tylpän väkivallan esineenä, niin sehän on ihan ihanaa. Siis kun monta kertaa sitten, että kun tietää jo, että nyt on astunut, sanoo jonkun väärän sanan, tietää, että on astunut miinaa, ja sitten tietää, että no niin, nyt se tulee sieltä. Ja sitten se on saatana. Onko sulla ollut joku tollainen? Ei, mä oon se kiusaaja. Sä oot se, joka, joo. Joo, mutta että mä näen ne ilmeet ihmisten kasvoilla. Mutta setämies on eri. Musta tuntuu, että setämiehellä on aina vähän rahaa. Sitten se yrittää... Siellä on joku valta olemassa, mutta se ei riitä sille. Niin, ja sitten se kuvittelee, että ihmisiä kiinnostaa sen mielipiteet ja neuvot. Joo, mutta olihan siihen juttuun oli tullut jo monia kommentteja, mitä mäkin nopeasti näytin sulle siihen Nurmijärvi. Ja sä kysyt monta ideaa muut niihin kommentteihin. Ja sullahan niitä oli. Joo, sä olit ainut kuka... Tommosiahan sulla on valmiina. Joo, sä olit ainut kuka noita kuittasi ne. Noita sä oot kirjoittanut 10 vuotta, että niitä sun juttuja muuten. Mä en ole kyllä kommentoinut internet. Mä en tiedä, miksi ihmiset kommentoi internetissä mitään. Mä välillä aina hairahdun, kun mulla menee hermot johonkin. Mutta mihin sä? Kun yleensä, siis Facebookhan näyttää, vaikka ei olisi itse millään tavalla niin se näkee, jos sun kaveri tekee. Välillä tulee semmosia, että sä varmaan halusit tehdä tuossa salassa. No oot sä nähnyt mun jotain? En ole nähnyt sun niinku... Mitä? Sulla on ollut joku... Mä roikun tuolla, katon noilla jossain noilla elokuvilla. Naisten huoneella. No siinä mä käyn aina jotain. Joo. Onko semmoinen kuin naisten huone? Eikö se ole se suurin? Ai jaa. Se on, niinku, se on monta 100 000. Se on se, missä onko se mistä Henkola löysi yleisönsä? Todennäköisesti. Kun sillähän oli se joku, että se oli jaettu johonkin Facebook-ryhmään, missä on paljon tyyppejä, niin sitten se yhtäkkiä pamahti se 10 000. Voisin veikata, että... Se oli joku tällainen, siis joku ryhmä. Mutta ei, kyllä mä jotain, kyllä mulla välillä sitä internet raivoutuu. Jos asia on tarpeeksi niin kuin ärsyttävä, niin... Niin, ja sitten kun sä oot ensin katsonut niin kuin asuntolainan lyhennykset, sitten niin kuin pörssisähkön hinnan, ja sitten vielä, että... Lapsen naamaa. Niin, niin se saman tien internettiin. Jumalauta, nyt lähtee. Mihin sä käyt, kehtaa sä sanoa edes? Siis mä käyn semmoisissa, mä oon ihan muutamassa, kun mähän katson elokuvia ihan vitusti. Niin kuin joo, niin. Ja sit niissä kun on jotain semmoisia, että joku jatkuvasti, Tarantino on aina vittu maailman paras ihminen. Tuo on vielä nolompaa kuin se, että sä olisit kommentoinut siihen Nurmijärven uutisten. En mä tiedä, mutta tuossa oli nyt vaan huono esimerkki siitä. Että mutta siis leffajuttui. Leffajuttui vaan, joo. Ne on niin älyttömiä, koska siellä on kyllä niinku, siellä on ihan ympäri maailmaa, koska ne on, tai siis niinku, ne on kansainvälisiä. Niin, no siitä saa muutaman hyvän zingeri, jos joku on jostain köyhästä maasta. Joo. Vai mitä sä kommentoit sinne? Mä kommentoin, että... Tosi monta asteriskiä aina. Joo. Kommentoin, että nyt vittu. Mä tapan sut. Kuka on sit, sulla on niinku, sähän siis taideelokuvia. Joo, mä katson niitä edelleen. Nyt on kyllä vähän vaikeuksia ollut viimeisen, sanotaanko 2 viikon aikana. Mä oon huomannut, että mun keskittymiskyky on todella koetuksella ollut. Mä yritin eilen, tai en mä tiedä, onko se mikään taideelokuva, mutta mä yritin eilen katsoa sitä Dune. Siis ne uudet? Sitä uutta, niin. Se on tuolla HBOlla, niin HBOlla. Niin mä yritin katsoa sitä,
niin sanotaanko, että silleen niin kuin 10 minuutin välein niin pauselle ja Instagramia. Ja mä en tiedä, se ei vaan niin kuin toiminut mulle yhtään. Mä katon tosi vähän elokuvia. Mä katon ne sit, kun ne tulee tästä telkkarista mainosten kanssa. Niin siis, vitsi, kun te näkisitte, Nikola on siis oikeasti tämmöinen mökkitelkkari edelleen 2007 vuodelta täällä Kalliossa. Veikkaan, että se on vaan rekvisiittaa, että siitä ei enää näy. Mä oon mennyt armeijan jälkeen duuniin, sähköfirmaa, niillä oli myymälä, ja mä ostin sen vuonna 2008. Ei meidän kuuntelijat ei tiedä, mikä on armeija. Me ollaan täällä Kallion komediakuplassa. Niin tämä on kansallismielinen. Onko? Siis meillä olisi pitänyt sopia nämä jutut ennen. Niin nämä meidän väliset kansallismielinen taideelokuva podcast. Missä miehet juo kaljaa. Seuraavassa jaksossa Teemu Keskisarja. Mutta sullahan on se, sä näytit ihan Teemu Keskisarjaa, siinä runonlausuntavideo, se on sun sivuillakin. Oi vittu, apua. Siis kunnon performanssi, sulla on siis melkein valkoinen kauluspaita niin ja kravaatti niin ja hiukset just sillä tavalla, että ne on vähän semmoiset ylikasvaneet ja sekaisin niin kuin Keskisarjalla aina. Mä oon niitä tyyppejä, jotka on pettynyt Teemu Keskisarjaan, koska ennen kuin siitä tuli poliitikko, niin mä luin sen kirjoja. Ja mulla on edelleen 2 sen kirjaa vielä polttamatta. Historiaa. Toinen on kertoo siitä, onko se Suomen ainoa vai Suomen ensimmäinen sarjamurhaaja. Minkä Keskisarja on kirjoittanut niin kuin, mun mielestä tarkoituksenmukaisesti mahdollisimman niin kuin, tylsäksi luettavaksi. Et se on, mun mielestä siinä kirjassa on semmoinen, että se on yrittänyt tehdä päinvastoin kuin kaikki muu true crime niin kuin juttu tehdään, että ne on niin kuin mahdollisimman jännittäviä ja kiinnostavia. Niissä on käänteitä. Se kirja on todella puuduttava. Mä en ole edes päässyt sitä loppuun asti koskaan. Se on joku Jaakko, se murhaaja, siis semmoinen talonpoika-tyyppi jostain 1800-luvulta, joka, olisiko se tappanut joku 10-15 ihmistä elämänsä aikana ennen kuin se jäi kiinni. Soittaako kelloa? Ei mitään. Mä luulin, että niin joku Mikael Penttilä on sarjamurhaaja. Ennätys. Ei kun ensimmäinen, kun mitä? Ei, mutta et se olisi niin. Varmasti niitä on Suomessakin on. Mä en ole niin. Mutta Jaakko. Jaakko. Kuvittelee, että joku, kenen nimi on Jaakko. Jaakko, se on, kyllä sen tuolta netistä löytyy. Ja sitten toinen kirja oli, mä oon ihan hullu Kyllikkisaari-fanaatikko ollut, niin kuin ehkä. Oliko se suohauta? Joo, siis jostain, sieltä vähän ennen koronaa, niin aloin lukea Kyllikkisaaresta juttuja. Mä oon lukenut kaikki ne Kyllikkisaari-kirjat, ja Keskisarja kirjoitti ehkä, nyt en ole seurannut, mutta ehkä viimeisimmän Kyllikkisaari-kirjan, ja se oli ihan sikahyvä kirja. Sehän oli joku Pohjanmaan uskonnollinen. Missä päin se? Eikö se on siinä lähellä Kankaanpäätä, Isojoella. Eli Kankaanpää niin, pohjoisesta, kun tästä tulee niin kuin, se Etelä-Pohjanmaan raja, niin sitten siellä on Isojoki, semmoinen pikkupaikka, missä se tapahtuu. Mä oon käynyt siellä on se suohauta edelleen merkattu sinne metsään. Mujunen asuu siellä lähellä nykyään, tekee niitä sen houreisia retkiä siellä. Niin. Mutta siis ennen vanhaa pääsi kato kaikesta hiukan. Mä otan vähän lisää kaljaa ota vaan. Mä en tarvitse enempää, kiitos. Mutta siis sit Keskisarjalla on myös semmoinen 4-osainen, onko se niinku, en mä tiedä, onko se reality-sarja vai miksi sitä sanotaan, Areenassa. Semmoinen, missä seurataan sitä, kun se käy luennoimassa. Tämäkin on ennen kuin siitä tuli poliitikko. Se käy niinku luennoimassa aiheista ja promoomassa niitä sen kirjoja. Sitten siinä yhdessä jaksossa sillä tippuu housut kesken jakson. Sillä on semmoiset niinku Addun 3-verkkarit. Sitten se perse vaan näkyy siinä niinku hetken aikaa. Mä en tiedä, miksi se on jätetty siihen. Mutta se katseluvinkki. Sitä jakso katsoa paljon kauemmin kuin Dunea. Pysäytit se siihen perseeseen, että Pysäytit se mun näytön että tämän päällä on istuttu ja historioitu. Joo. Onko se nämä näytön säästäjiä? Olisiko semmoinen, että telkkarissa on näytön säästäjä, jos se jää liian pitkäksi aikaa joku tauolle. Niin ehkä se on ikuinen luuppi, että Keskisarjan housut tippuu. Mä oon niin vanha, että mulle näytön säästäjä on aina joku semmoinen
tälleen liikkuva neliö, tiedätkö, jossain mustassa taustassa. Mä oon käyttänyt elämästäni paljon aikaa, että mä oon valinnut mikä on paras niin kuin tietokoneeseen. Siinähän oli se, kun se meni tiiliin, semmoisen tiili, mikä se on, sokkelon kautta. Ja Joo. Kyllä niitähän saa ladattua. Mä tuijotin näytösäästöjä. Niin, sekin oli juttu joskus. Se oli juttu. Sama kuin soittoäänet, että piti ostaa soittoäänet. Mulla ei ollut äänet päällä puhelimessa vuosiin. Et joskus se oli, että... Mutta silloin kun Joo, silloin kun oli soittoäänet. Oli kuuli, että mikä soittoääni sulla on. Joo, sillähän sai yhteiskunnallista statusta. Joo, se, että kuka keksi Villeimä. Mikä soittoääni sulla oli? Muistatko mitään niitä? Joskus oli ainakin MC Hammerin Can't Touch This. Sitten se on se semmoinen pip ääni vai? Mutta onko se ihan se biisi vai siis se? Ei, se oli se piipitysaika. Se piipitysaika, koska niitä ne vois tuoda takaisin kyllä. Joku teki hyvät hillot sille. Ihan varmasti. Siis, ja sitten se oli se mun mielestä musta tuntuu, että niinku, mä vaihdoin kaikkiin mun perheenjäsenien kännykkää jossain kohtaa se William, eli se mä en tiedä, mä olin jotenkin ihan fanaattinen William Tell-fani silloin. Eikö se ole se, missä ammuttiin omena sen pään päältä? Joo. Mä en ole ikinä nähnyt sitä, mä en tiedä, onko se vaan niin kuin, että se on joku tarina, siitä on kirja vai onko siitä elokuva, mistä se on niin kuin tullut niin suosituksi? Hei, nyt mä sekoitan, koska siis tämmönen nyt kyllä tosi... Se menee samaan sarjaan kuin Davy Crockett, että kaikki tietää sen, mutta kukaan ei tiedä mistä. No kun siis, mutta mä tiedän taas sitten semmoisen tositarinan, tämä on ihan fakta, että on semmoinen jenkkikirjailija kuin William Burroughs, joka oli niin kuin, se kirjoitti paljon niin kuin huumeiden käytöstä ja homoseksuaalisuudesta kirjoja jostain 50-luvulta eteenpäin, mutta se oli naimisissa hetken aikaa jonkun naisen kanssa ja niillä oli tällainen ryyppyilta ollut ja se sanoi, että se voi ampua omenan sen naisen päältä niin kuin revolverilla ja sitten se ampui sen naisen kuoliaksi siinä. Ihan odotettu. Niin. Mutta... Tässä oli eka jakso. Ei kun nyt mulla on tuossa omena. Mä tiedän minkä sä ammut mun pään päältä. Sä ammut ton Heikin runokirjan. Se on niin se on niin ohut, että 100 sivua. Se on niin ohut, että Ai vittu. Et käy hakee revolveri sun Teslasta ja me ruvetaan ampuu ihan just Kauanko tätä on kestänyt? Niinku, hei! No niin. Mut siis miten sun viime viikko? Missä oot keikalla? Siis tulevalla viikolla, miten meni keikat, miten... Viime viikko oli kyllä ihan super niin kuin hektinen. Oli 5 keikkaa 4 päivän aikana. Jostain syystä mä otin vielä yhden, siis siellä oli vielä yksi treeniklubikeikka välissä. En tiedä miksi, mutta en mä tiedä, mulle se 5 keikkaa viikossa alkaa olla aika niin kuin maksimi. Siinä rupeaa olemaan aika, mutta jos sä saat rahaa niistä. Kyllä niistä tulee rahaa, joo. Niin. Joo. Mutta meillä oli esimerkiksi meillä on siellä, mä ihan järkkäsin ennen siellä Tirras-klubia, säkin oot käynyt siellä varmaan joskus. Niin mä en enää järkkää sitä. Meillä on Lahdessa seurahuoneella iso semmoinen 200 hengen klubi ollut nyt pari kertaa. Ja se oli nyt toista kertaa. Siellä oli Amir ja Amanda ja Mikko Penttilä ja Mikko Vaismaa. Sika hyvä ilta. Mutta se on myös semmoinen, että se on niinku hotellin semmoinen konferenssihuone, mikä se on, tämmöinen tila. Niin kokoustila niin. Tai tämmöinen. Se pitää niinku rakentaa ihan tyhjästä. Niin sitten mä lähdin sinne niinku 2 päivällä himasta ajaan. Mulla on niinku äänet ja valot, auto täynnä tavaraa. Sitten mulla on siellä semmoinen Mähösen Teemu, semmoinen renkipoika, hyvä äijä, joka jeesaa mua siellä. Oon mä sen tavannut. Joo, se on. Niin me mentiin käytiin safkaa sinne sitä keikkaa, sitten 5 roudataan, 200 tuolia. Siellä on lava laittu valmiiksi, siis niinku podesta taso. Siihen kaikki kamat ja sitten mulla kävi semmoinen, mä niinku meinasin uuvuttaa itteni ihan täysin. Mulla oli yksi noista Kormilaisen valoista lainassa, se oli mun mielestä niinku liian himmeellä, että siinä ei ollut kaikki ne kennot päällä. Joo. Ja sitten mä aloin hiki päässä, niinku, mä en osaa käyttää sitä, niin hakkaan sitä valoa, että siihen tulee lisää. Mä sain sen valon pimeäksi tietysti.
Ja sitten mä sain Laahasen Jannen kiinni, kun mä muistan, kun mä olin Jannen kanssa jollain keikalla, missä se osasi käyttää sitä valoa. Sitten mä joudun niin videopuhelimella soittamaan silleen ja se auttoi mua niin naputtelemaan sen valon päälle. Siis aivan niin kuin tommoista, tiedätkö, kun on pari tuntia aikaa tehdä joku ja sitten 3 valosta 1 kuolee, niin mä olin aivan loppu sen illan jälkeen. Siis mä olin MC siellä vielä ja hyvin meni, roudattiin ja auto jäi johonkin lumipenkkaan vielä jumiin yöllä. Siis silleen, että mä nyt aloin vaan sulle tilittää, että kuinka väsynyt mä oon, mutta että se oli se isoin keikka viime viikolla. Musta tuntui niin kuin lauantaina, se oli perjantai se keikka, musta tuntui lauantaina, että kun mä heräsin ja sitten mä lähdin Sipoon kellariin tekemään toista iltaa, niin että musta tuntui, että mä oon semmoisessa limbossa yhtäkkiä, että ei ole niin ehtinyt levätä kunnolla. Siis vaan siitä tuotannollisesta puolesta, ei se esiintyjäntyä niin rankkaa. Mutta sä oot päässyt sieltä Lahdesta himaa, sä oot pistänyt Dyynin telkkariin ja sit sä oot selannut siinä on mennyt 6 tuntia, kun sä oot kattonut sen. Ja sit sun täytyy lähteä. Se on varmaan ihan totta. Sä oot puolesvälis Dyyniä, kun sä oot kattonut Instaa siellä ja Teemu Keskisarjaa. niin. Persereikää. Siellä ja ei ihmekään, että tulee niin kuin jonkunnäköisiä palovammoja siellä. Joo, mutta se oli siis nyt poikkeuksellisen aktiivinen keikkaviikko, kun ei ole kuitenkaan mikään sesonkiaika mun mielestä, niin kuin helmikuun loppu. Onhan tämä, mun mielestä kaikki on vähän sesonki. Toukokuu on hankala, silloin kun tulee ekat lämpimät, se on kuolema viikonloppu. Niin, silloin ei kannata mitään järkkää. Mutta siinä toukokuussa... Mutta kun ei sitä tiedä milloin, se voi tulla toukokuun alussa tai se voi tulla heinäkuussa. Niin. Se on totta. Toukokuu nyt tietysti on hankalin kuukausi, kun siinä on niitä euroviisuja ja jääkiekkokilpailuita ja sitten on ne ylioppilasjuhlat se 1 viikonloppu. Tiedän kokemuksesta, että on monta miinusiltaa tehnyt toukokuussa viime vuonna. Se on varmaan jengi ei vaan jaksa lähteä. Mutta nyt ei varmaan, jääkiekko on nyt jo pelattu, että ne seuraavat ne MM-kisat ei varmaan kiinnosta ihan hirveästi. Meinaatko? Mä luulen, että olympialaiset aina vetää sen ison lastin. Niin. Hei, toi oli niin hyvä. Meidän piti vetää enemmän lastivitsejä tänne, mutta jätetään niitäkin sitten, jätetään yleisö haluamaan lisää. Paljonko sulla on tässä kämpässä yhtiölastike? Mulla on, ai tulinen vai mieto vastike, eikö lastike? Tässä oli linjasaneeraus, niin aika tulinen. Oletko sä käynyt myös niin kuin alternative-komiikan illasta tekemässä omaa settis? Minä? Niin. Mikäs setti tää on? Mihin se viittaa? Keskustassa oli jossain kohtaa. Siis, kun mä haluaisin nähdä alternative-komiikkaa. Siis puhutko siitä Nauravan nakkiklubista? Joku tämmönen oli. Sehän oli hauska klubi. Rymy Eetussa. Joo, mun mielestä se oli hauska konsepti. Mä haluaisin, että on niinku alternative-komiikkaa. Mutta sitten kun mä kuulin, että Jussi Lankoski, kuka on käynyt Klovneria-kurssin, on käynyt teatteria, on niinku ihan mitä vaan, siis runonlausuntaa, kaikkea vittu sekoilua. Joo. Niin sitten Jussi teki oman settinsä. Niin. Ja sitten mä olin, no nyt tämä on kuollut, tämä koko konsepti. Taide on kuollut. No, mä en ole ihan varma, mutta mulla on sellainen muistikuva, että mä olin illan viimeinen siinä. Joo, siis pääesiintyjä, alternative. Joo, ja siis sehän oli tällainen niin kuin skenen sisällä sanotaan treeniklubi tai joku, mihin maksoi ehkä 5 liput, mutta mulla on sellainen muistikuva, että... Äijä on mennyt mainstream-komiikan kanssa sinne. Joo. Mutta en mä kyllä muista, että siellä olisi kukaan muu kauheasti mitään. Mä muistan, että on vedetty ukuleleesiin. Eetu Sopanen veti ukuleleesiin. Niin, alternative-komiikkaa. Mutta siinä kohtaa mä laitoin mun ukulelen taukas kassiin. Mutta te olette sillä tavalla, että te näytätte sen verran samalta. Että... Minä ja Eetu Sopanen näytetään samalta. No mustat hiukset. Mun mielestä kaikki, kenellä on hiukset, näyttää vähän samalta. Keskenään. Te kaikki näytätte ihan samalta mulle. Okay. No niin. Ette te muuten. Okay, hyvä. Mutta olisit sä voinut kokeilla jotain? Ei mulle sä olisit voinut tehdä robottitanssin tai jotain? Ei mulle tullut silloin kyllä mieleenkään. Mä luulen, että mä oon ollut jossain semmosessa, että mulla on ollut joku tämmönen, että pitää päästä treenaamaan niin kuin vaan jotain juttuja tai näin. En mä tiedä.
Ja nyt ei ole Alternative-komiikkaa Helsingissä. Olisiko se järkätty 2 tai 3 kertaa? Se oli Susanna Pukkilan järkkäämä. Joo. Mikä olisi, mun mielestä olisi kiva, että täällä olisi Alternative-komiikkaa, mihin jengi Mitä sä siellä tekisit? Mun pitää oikeastaan miettiä. Siis jotain niin kuin ihan ihme paskaa olisi kiva tehdä. Mä oon niin huojentunut ollut tästä stand-upin tekemisestä omalla tavalla. Tää on mulle niin simppeli ja selkeä juttu. Niin sit mua taas niinku mikään tollanen alternative tai mikään tommonen niinku muu ei tällä hetkellä niinku kiinnosta yhtään. Musta tuntuu, että mä oon niinku käynyt tai ollut niissä piireissä niinku lähtökohtaisesti, että aina on tehty jotain kokeellista. Ja sitten kun on tullut tähän, niin tää on jotenkin niinku, tässä on yksi sääntö, että tää vaan saada jengi nauramaan. Okei, se voi olla alternative-skenessäkin. Mutta että mulle se on niin selkeä se stand-up, niin mua ei niinku... Ei se varmaan Alternative-hommissa, se ei ole niin tarkkaa, että onko se niinku jatkuvaa se nauru. Niin, ei ole laughs per minutes laskuri. Että siellä niinku tutkitaan enemmän niitä komiikan rajoja. Mutta Klovnerian kanssa sun olisi pitänyt heittää sen nenää. Sitten sun olisi pitänyt niinku tulkita jotenkin sitä tuskaa. Niin, ruumiillisesti. Sä nyt hypotetisoit tuollaista tilannetta, mikä sua harmittaa, että sä et ollut edes katsomassa. No mä odotin, että mä tuun siihen 4, mutta siellä on joku vetänyt siinä 3. headlinerina vetänyt jotain niinku perus... Se oli eka. Se oli eka. Ja mä luulin, että se on loppunut siihen, että se on niinku vedetty valot pois, että vittu Lankoski. Siis se loppui vaan siihen, että siellä ei ollut porukkaa, ei se on ihan... Mun mielestä olisi, mutta se täytyy varmaan vaan houkutella niitä ihmisiä, ketkä tulisi sinne, pitää alkaa houkuttelemaan paljon ennen. Mun mielestä se on siis alternative-komiikka olisi semmoista, mitä voisi katsoa niin, että itse voisi mennä, ei mua niinku stand-up, että menisi yleisöön istumaan, että no niin, nyt katsotaan komiikkaa. Mutta sitten jos siinä on, että no niin, nyt rupeaa tulemaan ihan mitä vaan, niin se on semmoinen niinku yllätyshomma, että nyt voidaan niinku itse vaan juoda vähän kaljaa ja katsoa täällä. Niin. Mutta se jengi alkoi puhua heti, että Lankoski, mä oon nähnyt sen keikalla aikaisemmin, mutta nämä oli ne samat jutut. Se oli ainut keikka, missä oli 100 tyyppiä, ketkä oli nähnyt sut ennenkin. 100% ihmisistä oli nähnyt sut ennen ja ne oli, että vittu. Mä näin Niko tuolla vedenkeittimen tuolla sun pöydällä. Poltan sut kohta, saatana. Pitäisikö meidän enää kannuttaa tää? Me rupeaa olemaan ensimmäinen jakso, historiallinen hetki rupeaa olemaan pulkas tässä. Ja onko sulla mitään, haluatko pyytää anteeksi Alternative-skeneltä tai... En mä halua. Ei siis ei mä jotenkin mietin, että jäikö jotain tosta, mutta ehkä me mennään tällä. Me mennään tällä, me kehitetään konseptia ja tullaan ensi viikolla vitun kovaa raivolta. Onko sulla keikkoja? Mullahan on siis mun oma keikka Olarin Ossissa. Olarin Ossi, se oli, minkä mä unohdin. Siksihän me tehdään tätä. Niin. Olarin Ossin livut Olarin Ossissa. Liikkumaan nyt. Se on Olarissa. Milloin se on? 13.3. Onko vieläkään tietoa, ketä sinne tulee esiintyä muuta kuin siinä? Ei, jos joku haluaa tulla esiintymään, niin tulkaa soittakaa mulla. Aatu. Niin. Ja Simola. Simola. Me ollaan siellä 13.3. Se on tosi hyvä tila siellä alakerrassa. Ja mulla on muitakin keikkoja, mä en yhtään muista, missä. Mä oon Svenkas perjantaina. Nyt perjantaina Nyt vai? perjantai. Siis Haustolan kanssa. 6. Noniin. Mikä se on. Yritetään saada tää jakso ennen sitä. Se on huom. Ei, nyt on keskiviikko. Tähän pitää laittaa. Täytyy editoida toi, ettei ihmiset tiedä, missä me ollaan. Nyt on 2026 kuitenkin. Tämä on 2019 ennen koronaa. Missä sulla on keikko? Mä oon Harri Teperin järjestämällä J-klubilla Nummelas perjantaina ja lauantaina ollaan Joel Makengon kanssa mennään Jape Grönrussin pizzamestareihin Tampereelle lauantaina. Siinä on, siis tää tuntuu ihan lomaviikolta, kun on vaan 2 keikkaa. Ja ne on 2 keikkaa, mitä mun ei tarvitse tuottaa itse. Oho.
Saatko kiinni? Joo. Tosi paljon köykäisempi olo. Niin kuin on varmasti. On varmasti. Ja siis Vihtihän ei ole, eikö se ole Nummelassa? Joo. Se ei ole edes kaukana. Ei. Sä näet sun perheen taas. Niin näe. Että miltä se tuntuu? Tuntuu ihan hyvältä. Ei mä oon ollut, mun vaimo on ollut 4 päivää Tampereella. Se tuli äsken, just ennen kuin mä tulin tänne. Niin se on katsomassa Japen keikkoja siellä. Sen takia sä käyt siellä. Sä pääset kerran kuusi tekemään Japen keikkoja. Mä oon ollut 4 päivää, koti-isänä ja polttanut itteni vedenkeittimellä. Ei, se tapahtui jo paljon aiemmin. Mutta joo, tässä on meidän keikat. Noniin. Mutta hyvä, että sulla on keikkaa. Joo, kyllä mä tuun täältä. Mä tuun täältä ja iso lasti on tulossa. Pikku rasti. No niin, se pieni runoriimi siihen. Joo, Heikki loppuun. Alava. No niin, jatketaan ensi viikolla ja moi.